No heips, tässä on Ellu. Hei, tässä on Minni. Otto numero 2 Lollara. Mainittiin vääriä asioita. Joo. Eikö ei saisi nimeltä mainita ketään tai mitään tässä, niin tuli Niin, yksi paikka mainittua nimeltä, niin en muistanut Ellulle siis sanoa tästä tosiaan, koska Ellu ei ole tehnyt yhtä paljon videoita kuin minä. Niin, mulla ei ole kokemusta tästä. Aivan totta. Mutta joo, niin ADHDsta tosiaan selitettiin tässä videolla. Tai siis tuolla edellisellä videolla. Meillä on molemmilla tosiaan ADHD, minkä ehkä voi havaita meistä lievästi ilmaistuna. Mä tässä tosiaan lähden täältä vitun kameraa, sori mä oon täällä tällä, että kattokaa mä oon täällä. Näettekö tässä on Minni? Hei, kato nyt kun mä oon täällä. Niin totta, me ollaan molemmat täällä. Ei vaan. Vittu toi kärpänen oikeesti ärsyttänyt, se surahti mun korvassa, tiedätkö just. Se on muuten välillä se tulee, tiedätkö, niinku tohon naaman eteen tai sit se menee tonne, kun mä huiskasen tällä, niin se saattaa mennä täältä jostain ja se kuulostaa ihan ärsyttävältä. Niin. Tosi ärsyttävää oikeesti. Niin no. Meidän pitäis saada noin kärpäset jotenkin tapettua täällä, mutta en tiedä miten. Miksi täällä on noin vitusti kärpäsiä täällä? Mä en tiedä mistä ne on tullut, mutta mä oon kuullut, että muillakin on tässä talossa olevilla. Okei. Jäätiin kattoo, kun meillä on tämmönen kani täällä, tommonen Väinö, niin se tuli tuolta häkistä pois. Jäätiin sitä tuijottaa siis. Niin jäätiin tuijottaa, mitä se tekee. Se tulee kertoa meille ADHDsta. Okei, Väinöllä on varmaan ihan vitullinen ADHD itse asiassa. Kato, nyt se tulee tänne. Se haluaa tulla kuvaan. No Väinö. Mitä Väinö? Tuutko sä tänne? Hyppää toho. Ai sä tulet haistelee. Haistaa sun sukkia, se oli hyvin vittu. Niin. Hyi haisee pahalle. Niin totta. Nimimerkillä on käynyt suihkussa eilen. Joo, mäkin itse asiassa. Mä kävin seuvuilla kämpällä. Ai sä kävit testaan sen? Joo, mä kävin testaan. Siinä on kato lattialämmitys, niin se oli ihan huikeeta istua. Meilläkin on lattialämmitys. Joo, vähän kiva. Se oli ihan huikeeta istua persepaljana, tiedätkö siinä lattialla maton päällä, kun oli lämmin lattia. Mietin siis älästi aikaa siellä matolla. Anteeksi, on pakko päästä mainittaa toki, mutta paljonkohan tässä on taas ajatettu aiheen vierestä, niin takaisin aiheeseen. Aiheemme on ADHD tosiaan. Niin, mitähän siitä just selittäisi? No, mulla on ollut lapsesta saakka ADHD, tai no siihen aikaan se oli joku ylivilkkaus, niin semmonen. Sitten mua tutkittiin kauheasti ja tutkittiin, että onko mulla ADHD ja mitä mulla on. Ja tosiaan sitten se niin kuin jäi. No sitten mulla oli mielenterveysongelma tuli esiin lapsuuden takia ja nuoruuden. Ja sitten se ADHD tosiaan jäi niin kuin pois siitä. Mutta sitten se otettiin takaisin tutkintaan, että onko mulla ADHD ja sitten mulla sanottiin, että mulla voi olla, tai onkin, että mulla on niin kuin ADHD. Että se niin kuin kertoo kaikki nämä mun juttuni. Joo, mutta mulla itse asiassa päätin alun perin kaksisuuntaista mielenhäiriötä. Mutta sitten tämä yksi lääkäri tuumasi, että psykiatrisesta tuumasta kyllä se ADHD ihan selvästi. Minkä itsekin tunnistan, koska en mä yhtään samaistunut siihen kaksisuuntaisen mielenhäiriöön, koska ei mulla todellakaan niin pitkään enää maniakaudet. Niin ja mulla on niin kuin epävakaa persoonallisuushäiriö ja sitten mulla on niin kuin just se niin kuin ahdistuneisuutta ja masennusta. Niin kuin, mutta en mulle koskaan sanottu, että mulla olisi mania ollut. Psykooseja on ollut, mutta niitäkään ei ollut moneen vuoteen. En ole joutunut olemaan sairaalassakaan. En muista edes koska olisin ollut viimeksi sairaalassa. No joo, mä olin silloin itse asiassa oliko se viime syksyllä, kun mä olin viime syksyllä ja talvella taisin olla siellä sairaalassa ostamassa. Ei kun niin oli joo, niin olikin. Se oli se siellä kiva paikka tekemässä ostamalla sairaalan. Okei. Ja mä ihan viihdyin siellä. No niin sä kerroitkin silloin kun soiteltiin, että se oli ihan hyvä paikka. Totta. Verrattuna sitten Kangasaan TK. Niin totta. Joo, se oli kyllä aika perseestä oikeesti. Mutta mä niinku huomaan, että just niinku meitä, joilla on mielenterveysongelmia niin, ja ADHD. Adolf Hitler. Niin. Niinku kaupunki ottaa eri lailla kuin taas sitten niinku joku kaupungin TK verrattuna täysiin tai johonkin. Et siellä niinku on kokemusta.
Niin, että taustassa hoidetaan paremmin. Niin. Aivan joo. No mitä Väinö? Taas mentiin kattoo Väinöä, mitä se tekee. Se nousi tuohon mun jalkojen päälle, se ei yleensä tee sitä. Okei, vähän söpöä. Niin on. Joo. Niin, itse aiheeseen takaisin. Joo, tää oli tämmönen välikommentti. Niitä kyllä riittää maintenance-videolla. Juu, ei tuo ainakaan tylsää. Niin totta, koska mulla itse asiassa kokista tossa teekö vielä. Tämmönen välihörppäys. Ihan Coca-Cola. Välillä 0%. Ja hyvä on. Taas se Minni menee tuohon lähemmäs. Niin katsokaa minua kaikki mä Niin. Nyt me katsotaan Väinöä täällä. Noita hitsi. Hei Väinö, syö noi kärpäset. Totta. Jos millään viitti sinne pliida syödä noin vitun kärpästä, koska nehän vitun ärsyttäviä oikeesti. Niin on. Ajatus katkee oikeastaan, kun kärpäinen menee korvaan ja sitten kuuluu semmoinen epämääräinen surahdus, että se menee korvaan ohittamaan. Ajatus katkee oikeesti ihan vitusti. Niin tosiaan tuosta ylivilkkaudesta voisi ehkä puhua tähän väliin, niin mulla ainakin se on sellainen kausittaista, tiedätkö, että väliin on ylivilkas ja väliin on vähän alivilkas. Tai nyt tuntuu tosiaan, niin kuin sanoinkin, että mulla oli kesällä viimeksi semmoinen kunnon ylivilkkauskausi. Et silloin oli ehkä vähän semmoinen jopa, ei nyt ehkä maaninen kuitenkaan, mutta melkein semmoinen kauhean ylivirehtynyt nukuin ihan vitu huonosti ja nukuin tosi vähän ja sillä Mutta nukkuminen on tärkeää. Mä sanon kaikille muillekin, jolla on jotain sairauksia tai jotain, niin että se uni on ja ruoansyönti on niin kuin se tärkein aamupala. Se rytmi plus sit se nukkuminen on niin kuin kaikkein tärkein. No niitä elämän peruspilareita itse asiassa. Niin on. Muistan aina, kun sanottiin, että syö aamupuuro. Se on se tärkein, millä aloitetaan päivä. Toki mä itse asiassa nykyään teekö syö aamupalaa. Mä join yleensä vaan kahvin, että se on 8 aamulla. Mutta sitten mä syön lounaan ja päivällisen iltapalan kyllä. Mä syön joko aamupuuron tai sit mä otan rahkaa tai jotain kreikkalaista jogurttia tai jotain. Ja sit juon kahvia. Jos mä menen töihin, niin mä syön töissä sitten ja juon sen aamukahvin, kun mä menen 7. Niin. Aivan joo. Mä kotona kerkeä on hyvä, että kerkeä pukee ja lähtee. No, ihan hyvä, että kerkeät pukea lolla. Niin päättyy, että alasti lähtee liikkeelle. Totta. Niin. Itse mä oon ero. Jee. Muistakaa pukea vaatteet päälle, kun lähdet Se on niinku liikkeelle. Niin. Videon idea ja pointti, että päästiin mitään aiheeseen. Muistakaa pukea päälle, niin kun lähdette töihin. Silleen näitä elämän peruspilareita. Niin. Mitä vittua taas aivot oikeesti? Mut laittakaa kommentteihin, jos haluatte jotain videoita, että mitä tehdään ja mikä aihe ja tälleen. Niin onko sulla koko ajan sitä ylivilkkautta vai onko se kausi tässä sullakin? Musta tuntuu, että mulla on aina. Ja mua ärsyttää se, että kun mä oon semmonen tuittupää ja mä menen ja teen ja kaikki samaan aikaan. Ja mä huomasin että se, että sä juoksutatte vaatteiden päässä. Niin mä saatan tehdä silleen, että mä lähden, että jos joku asia esimerkiksi on löytämättä, niin mua jää hämään se. Mä etin sitä niin kauan, että mä löydän sen. Aivan joo. Sitten mä yhtäkkiä lähden tästä tolleen, ei kun tonne. Ja eikö sä sinkoilit tossa äsken joka suuntaan? Niin. Mutta onko sulla semmoista? No, mulla välillä silloin, että kun mä oon ylivilkas, niin kyllä mä sinkoilen aika vitusti. Ja saatan tosiaan aamusta iltaan tehdä tai jotain kotitöitä tai jotakin. Niin, tai sit mä soittelen kauheasti joka paikkaan ja yritän selvittää asioita tai... Joo, on harrastanut ihan sama, ja mä soittelen hirveästi perheenjäsenille ja kavereille. Joo, sama. Mulla on ihan sama. Ja lääkäreille ja terkoille ja kaikille. No mä en niinkään niihin virastoihin soittaa tai asioita soita, mutta tutuille ja kavereille ja kaikille muille ärsytän niitä varmaan ihan vitusti, kun soittelen koko ajan, mutta äitille kyllä. Munkin äiti varmaan hermostuu, kun mä sille soittelen melkein tunnin välein vai 2 tunnin välein uudestaan. Ja sanon aina, että ei kun niin, tää asia oli vielä sanomatta. Ja... Niin, aivan. Tai sit kavereille koko ajan puhelimessa kavereiden kanssa puhumassa tai videopuhelua tai jotain. Ja mä kun muistan semmosenkin, että mulla oli äitillä joskus tuo Viervaa tosiaan, mistä mä oon kotoisin. Niin, joka on siis semmoinen pieni perseikä siellä keskellä Etelä-Pohjanmaata. Niin, mutta siis anycase, niin
Oli siellä karhu. Niin totta, oli siellä karhu. Mä nähnyt siellä karhunkin tosiaan ihan livenä luonnossa. Oh, amazing. Onneksi mä en ole nähnyt. Okei. Ei nyt taas harjoiteta sivupolulla, vaan nyt säätetään ADHDsta. Niin. Joo, niin. Tai yritetään ainakin kovasti. Niin, mitä vittua mä taas sanomassa, eikä muista yhtään. Niin, olitte siellä sun kotona. Niin tosiaan, ja mä olin silloin luopunut älypuhelimesta, että mä olin silloin sellaisella peruspuhelimella, mutta yksikin aamu, kun mä olin yksin siellä itse asiassa. Ehkä mä soittelin varmaan niin 3 tai 4 tuntia soittelin vaan ihmisten kanssa. Että kuulostaa varmaan aika tutulta, eikö? Joo, kyllä. Mä saatan se tehdä. Ihan nykyäänkin kuule. Joo, ei tässä siis monta vuotta ole. Okei. Okay. Oliko se silloin, kun sä olit yksin siellä? Joo, oli. Noniin. Sinänsähän tykkää niistä mun hermolomista yksin siellä vierellä, että ei ole mitään eikä ketään ja älypuhelimet kiinni ja kaikkea. Mutta... Mä haluaisin joskus taas lähteä sinne sun kotikunnille. Siellä saa olla siellä niin rauhallista. Siellä niin kuin sielu lepää. Totta, joko ei se kuulu hiiren pieroakaan oikeesti. Ei paitsi sun. Niin totta, kun mä piereskään tässä koko ajan. Mitä vittua? Mitä vittua maha tällä kertaa? Ei oo mitä vittua aivot, vaan mitä vittua maha. Ja teekö itse asiassa, anteeksi nyt on pakko sanoa tääkin tähän väliin, koska olen ADHD, enkä voi olla sanomatta asiaa, niin mun maha tuntui rauhoittumaan, kun mä söin sitä pastaa. Okei. Okay. Way to go, bitch. Way to go, maha. Onkohan tai siis se parasta on myös sitten siellä sun, missä sä asut, niin on myös se puusauna. Totta, mutta se on ihan paras puusauna. Niin on joo. Sähkösaunoista ei enää niinku, on niinku tottunut lapsena, että on se puusauna. Totta. Niin sitä niinku nykyään kun on vaan sähkösaunoja, niin... Tiedän, tiedätkö mitä? No. Miten puusauna liittyy ADHD mitenkään? Mut kun sä kerroit justiin sieltä kotijutusta. Enkä kertonut. Kerroithan. No niin, totta, niin kerroin. Kauhea riitely tähän loppuun. Tai tähän väliin. Mutta eiköhän siellä on meidän ADHD-video niin hyvin sekavasti selitetty. Heippa. On hauska taas höpötellä teille.